Justiin, eli hyvää huomenta ja hyvää yötä. Nyt meikäläinen painuu nukkumaan aika lailla ja kello on sen verran oikein lauantaista aamuyötä. Nyt painutaan nukkumaan ja meikäläinen katseli leffana. Hetki, se lähti sinne. Hetki, katsottiin leffana. Clint Eastwood. Likainen häri on voimissaan. Ja vielä K-18. K-18. Tän katsottiin nyt. Ei muuta kuin näihin lumisatetunnelmiin. Meikänen lähtee nyt sinne nukkumaan ja katsoo sitten, mitä tää lauantai tai tuo tullessa. Oi tuoko lauantai, oi. Joo, nauhoitukset käy, tuoko lauantai. Vai tuoko lauantai mitään tullessa. Nyt sitten. Nyt sitten nukkumaan. Ei muuta kuin oikein mukavat yöt kaikille ja aamua kaikille. Noin. Nyt laitetaan tässä tietokoneet kiinni ja tietokoneet kiinni vain nopeasti tästä vaan äkkiä vaan. Olinpa joku olisi jo, että lähtee tästä tietokoneet sulkia. Kirjaudutaan pihalle ja sulkuun, tosta toinenkin kone sulkuun. Näin, tässä suljetaan koneet. No. Ääs nyt päälle. Näin. CC cleanerit käyttöön vai? Koneet sammuksiin, ei muuta. Sammuu tietokoneet, ei muuta kuin sillä mennään, ei muuta kuin pillit pussiin ja katselemaan, miten se nukkupatti tuo tullessaan, ei muuta kuin näillä mennään. Huomenta ja hyvää yötä. Se on nukkumaan menu aika. Nyt on tietokoneet kiinni ja ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin.